sen tarkoituksena on parantaa kykyä työskennellä siellä kovemmalla intensiteetillä, eli siellä anaerobisella kynnyksen yläpuolella, ja sitten myös palautua siitä paremmin. Ja eri mittaisilla vedoilla pystyy kehittämään sitä juoksunopeutta suhkoht lyhkäisessäkin ajassa. Aloittelevalle juoksijalle sellainen esimerkki intervalliharjoitus on esimerkiksi 5x500 metrin vedot silleen, että sykkeet on siellä 70-85% maksimista. Sitten on hyvä muistaa se, että se viimeinen veto, niin että se on se paras veto, silloin se harjoittelu kehittää kaikista parhaiten. Ja sitten kun kunto kasvaa, vauhti nousee, niin sitten lähtee muuttelemaan niiden sarjojen määrää ja vetojen pituutta. Seuraavalla kerralla sitten vähän mietitään, että kumpi on parempi juoksutekniikka, kanta-askellus vai päkiä-askellus.